No niin, hyvä Turun kaupunginteatterin yleisö. Tervetuloa tänne koronanäyttämölle. Täällä on rakkaani Conan Barbarin harjoitukset kiihkeästi käynnissä nyt kaikesta huolimatta. Ja mennään vähän lähemmäs, että jos saataisiin pieni haastattelu tältä näyttelijältä täältä kaiken treenien keskeltä, niin Anteeksi! Saisiko pienen haastattelun tässä kohtaa tästä? Haastattelu? Totta kai saa. Kysy pois. Ihan mitä vaan. Joo, eli ihan semmoisia muutamia ajatuksia, että mitä tämä teatteri koronan aikaa, niin miten se käytännössä oikein toimii? Teatteri koronan aikaa käytännössä toimii aika hyvin, niin kuin näet. Että täällä on treenit paraikaa käynnissä. Rakkaani Conan jatkuu kaikesta huolimatta, että enemmänkin tämä on mahdollisuus. Että somen kautta koko maailma on näyttämä, että siellä on ohjaaja. Skypen välityksellä koko ajan täällä mun himassa, että treenit jatkuu ihan niin kuin mitään. Niin sillä on ohjaaja. Pestää käsiä vaan. Jos ihan muutaman kommentin saisi ohjaajaltakin, että miltä tämä uusi työtilanne, miltä se tuntuu? Mitä, millaisia? No kyllä tämä tuntuu todella hyvältä. Mä oon todella kiitollinen tästä koronan tuomasta mahdollisuudesta. Hmm. Että tämä etäyhteys, joka tuottaa meidän arkielämään ikään kuin tämmöistä isolaation, eristäytyneisyyden kokemusta, niin se ikään kuin tuo näkyväksi sen Conanin aiheen, mikä kuitenkin on yksinäisyyden sankarillisuus. Mm, Ja vaikka ollaankin vähän rajujen aiheiden kanssa tekemisissä, niin en mä ole ikinä kokenut semmoista veljeyttä ja lämpöä niin kuin tässä porukassa. Vai mitä? Lähdenkin. Ei tää vittu voi mennä näin! Sä et ole ikinä kunnioittanut mua ohjaajana! Ette ystävänä! Mutta pidä turvaväli! Et ei luokse uuden maan rajojen